Honka Lux on meidän uusi Hirsihuvilan mallisto, jossa luonto, rakennus ja sisustus on yhtä kokonaisuutta. Se on saanut nimensä Valosta. Sen arkkitehtuuri on tehty valon ehdoilla. Siinä on suuret tämmöiset maisemaikkunat, jotka tuo sen maiseman vahvasti osaksi sitä asumisen kokemusta. Honka Lux viittaa myös laatuun, eli kaikki on suunniteltu alusta loppuun laatu edellä. Mallisto on suunnattu rakentajille, jotka arvostaa vahvaa luontoyhteyttä ja asumisen laatua. Se sopii hyvin kakkoskodiksi tai miksei omakotitaloksikin luonnon kauniseen paikkaan, vaikka merenrantaan. Ja siinä mallistossa on useita erilaisia pohjaversioita ja tyylikäs saunarakennus, ja näistä voi sitten muodostaa semmoisen omalle tontille sopivan kokonaisuuden. Malliston suunnittelija Timo Akres on suunnitellut siihen myös kolme inspiroivaa sisustuskokonaisuutta, jotka helpottaa sitten sen oman talon viemistä viimeistellyksi kokonaisuudeksi. Honkarakentajilla ja Vestelillä on yhteinen arvopohja. Molemmat halutaan tehdä työtä paremman asumiseen ja puhtaamman luonnon puolesta. Vesteli kotimaisena laadukkaiden pitkäikäisten jätevesijärjestelmien toimittajana oli hyvin luonteva yhteistyökumppani meille tässä mallistossa. Ja yhteistyö Vestelin kanssa on ollut tosi sujuvaa ja ammattimaista ja kaikille lisäksi mukavaa.